No niin, eli moro kaikille sen hyke täällä, ja tosiaan tänään videon aiheena olisi kaikki tärkeimmät season 9 uudistukset. Ja tosiaan ennen kuin tämä itse video alkaa, mulla on jaossa teille tässä videossa 3 Battle Passia täysin ilmatteeksi. Ja tää Battle Passi giveaway on käynnissä jokaiselle alustalle, eli pleikkari, Xboxi, puhelin, Nintendo Switch ja totta kai myös tietokone. Jos haluat osallistua tähän Battle Passi giveawayhin, sun pitää kommentoida alas, minkä takia just sä haluat Battle Passin, millä sä pelaat ja mikä on sun Instagram-nimi. Ja tää Battle Passi giveaway on tosiaan käynnissä vaan mun kanavan tilaajille. Eli jos sä haluat osallistua tähän, sun pitää tilata kanava ja klikata kelloa. Muista myös seurata mua Instagramissa nimellä d.hogstrom, koska mä tuun antamaan nämä voitot vaan Instagramin kautta, ja sun pitää olla mun Instagram-seuraaja, jos haluat voittaa. Elikkä tosiaan, tässä videossa mä tuun näyttämään teille kaikki tärkeimmät asiat ja muutokset, joita season 9 toi mukanaan. Mä tuun näyttämään teille uuden aseen, uusia mappisijainteja, uusia muutoksia mappisijainneissa ja paljon muuta. Ja kannattaa ihmeessä katsoa tämän videon loppuun asti, koska mä tuun tämän videon lopussa kertomaan teille, minkä takia Pump Shotgun lähti kokonaan pois pelistä. Ja tähän väliin, jos joku teistä on ostamassa vaikka Battle Passia tänään tai huomenna tai joku muu päivä, niin muistakaa käyttää Itemshopissa koodia HOGE. Tämän koodin avulla jokainen, joka vaikka ostaa Battle Passin, lahjoittaa mulle automaattisesti 50 senttiä täysin ilmatteeksi, ja se tukee mua todella paljon, ja myös totta kai auttaa mua tekemään teille enemmän giveawayta. Eli muistakaa käyttää Itemshopissa koodia HOGE. Te ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin mennä Itemshoppiin, klikkaa sitä Support a Creator-kohtaa ja kirjoittaa sinne koodi HOGE. Kiitos todella paljon kaikille teille, jotka käytätte mun koodia ja katsotte mun videoita. Te autatte mua todella paljon ja myös tuotte mun giveawayta. Ja tosiaan, jättäkää nyt tälle videolle tykkäys, jos myös te ootte hypeissä season 9:stä ja aiotte pelata tänään tai vaikka huomenna. Tää season on tuonut mukanaan niin paljon uusia ja mahtavia päivityksiä ja muutoksia, et niitä ei meinaa millään saada edes mahtumaan yhteen videoon. Joten, jos te haluatte mä teen myös toisen osan tähän videoon, niin ottakaa ihmeessä tykkäys plus kommentti tulemaan, niin mä voin tehdä toisen osan, jos te haluatte. Mut tosiaan, tässä videossa mä tuun siis käymään läpi tärkeimpiä muutoksia ja uusia juttuja, joita me saatiin tällä seasonilla. Mä en siis tuu käymään läpi ihan kaikkia muutoksia tai pikkujuttuja, vaan ne tärkeimmät, tai ainakin mun mielestä tärkeimmät. Ja tosiaan, jos te haluatte päästä munkaan pelaamaan tänään, huomenna tai vaikka viikonlopun aikana season 9, niin mä oon pilottanut tähän videoon sellaisen Fortnite-laaman, jonka te voitte etsiä, ja osa teistä, jotka onnistuu löytämään tämän laaman, pääsee munkaan pelaamaan Fortnitea, vaikka duo, squadi tai trio. Jos sä löydät tämän laaman tästä videosta, sun pitää selkeän kommentoida alas, missä kohti videossa näit sen, ja mikä on sun Fortnite tai Epic Games pelinimi. Ja muistakaa tää, mä pelaan vain ja ainoastaan mun aktiivisten tilaajan kanssa, eli jos sä haluat päästä munkaan pelaamaan, sun täytyy varmistaa, että sä oot tilannut kanavan, laittanut ilmoitukset päälle ja myös tykännyt tästä videosta. Onnea kaikille tohon Battle Pass giveawayhin ja tohon laaman etsintään, ja nyt lähdetään suoraan mun ensimmäisen season 9 videon pariin, numero 6, Megamal kautta Retail Rovi V2. Elikkä tosiaan, niin kuin moni teistä ja myös minä arvattiinkin, niin tosiaan tää Retail Rovi uudistui ihan täysin. Ja tää uusi Retail Rovi on kieltämättä kyllä aivan uskomattoman näköinen. Ja tää on todella moderni ja kaikin tavoin parempi sekä myös isompi kuin toi alkuperäinen Retaili. Tän uudistuksen myötä mä oon todella varma siitä, että Retailit tulee olemaan yksi suositumista paikoista tällä seasonilla, koska toi uusi Retaili on täynnä lootia, täynnä materiaalia ja paljon muuta. Tää Retail Rovi V2 ja toi Megamal ostari ei pelkästään näytä hyvältä paikalta, vaan myös on todella hyvä paikka, koska täällä on todella paljon lootia, materiaaleja ja paljon muuta, niin kuin mä just sanoin. Mä en siis on kasilla hirveästi ländännyt tonne Retailiin, mutta mä oon aika varma, että tämän päivityksen myötä Retailista tulee varmasti yksi mun suosikkipaikoista ländätä, ainakin tällä seasonilla. Mä tuun nyt näyttämään teille lyhyen klipin siitä, miltä tuo uusi Retaili näyttää. Ja sit kun te ootte nähnyt sen klipin, niin laittakaa kommentteihin, mikä on teidän MP tosta uudesta Retailista. Onko se parempi vai huonompi kuin vanha? Ja laittakaa ihmeessä kommentteihin myös se, että aiotteko te ländää tonne vai ette. Mutta okei, nyt lähdetään tsekkaamaan, miltä näyttää Retail Rovi V2. Numero 5, Neo Tilted. Kaikista season 9 mappiuudistuksista tämä on varmasti paras. ja hienoin. Tilted Toversista tuli siis täysin uusi ja moderni versio täällä Season 9:llä, ja mun on pakko myöntää, että tämä näyttää todella siistiltä, ja tähän uuteen Tiltediin mä aion varmasti läntää todella usein, ja niin varmaan läntää myös moni teistä. Tässä uudessa Neo Tiltedissä on myös pari rakennusta, jotka ei vielä ole valmiita, joten musta tuntuu siltä, että tää tulee laajenemaan, kun tää Season 9 menee eteenpäin. Ja kun tää Tilted on kokonaan valmis, niin se tulee olemaan yksi parhaista paikoista ikinä tässä mapissa. Ja tosiaan, kun te tuutte pelaamaan munkaan Fortnitea, niin varautukaa siihen, että mä tulen läntämään todella usein tänne Tiltediin, koska mä oon lähtenyt tänne pari kertaa nytte, ja tää on mun mielestä todella hyvä paikka. Tää on miltei jokaisella tavalla parempi paikka kuin se alkuperäinen Tiltedi. Ja tosiaan, vähän niinku toi Retail Rovi V2 kanssa, mä tuun taas näyttämään teille lyhyen klipin siitä, miltä näyttää tää uusi Neo Tiltedi. Ja mä voin sen sanoa teille, että tää näyttää oikeasti aivan uskomattoman hienolta, ja sen myös te tuutte näkemään ihan pian. Mutta okei, nyt lähdetään tsekkaamaan, että miltä näyttää tää uusi Neo Tiltedi. Numero 4. Uudet Fortnite-keräilyesineet. Tää taas on aika omaperäinen, mutta myös todella siisti lisäys tähän Season 9. Ja nämä keräilyesineet on semmonen asia, mitä meillä ei koskaan ole ollut aikaisemmin tässä pelissä. Ja mua kiinnostaa nähdä, miten tää tulee toimimaan, kun tää Season 9 menee eteenpäin. Ja tosiaan, yhteisenet Fortniteja pystyy löytämään 100 kappaletta, joka on aivan tajuton määrä. Ja mun on kyllä pakko nostaa hattua niille, jotka onnistuu löytämään jokaisen näistä, koska se ei varmastikaan tule mikään helppo duuni. Tosiaan, löytämällä ja keräämällä näitä Fortniteja voi avata uusia backblingejä, pickaxeja ja paljon muuta. Se, että mitä kaikkia palkintoja näistä voi saada, ei ole vielä tiedossa, mutta eiköhän me tulla saamaan se selville, kun season menee eteenpäin. Ja tosiaan, nyt mä tuun näyttämään teille lyhyen klipin siitä, mitä nämä Fortnite-keräilyesineet oikein on. New to this season's Battle Pass are Fortnites. Use clues to earn and locate hidden pickups around the island, helping you unlock rewards and uncover the secrets of Season 9. The Season 9 Battle Pass is available right now for just 950 V-Bucks. Numero 3. Uusi Slipstream, tuulitunneli. Mulla on kaikille teille, Season 8 pelaajille, vähän surullisia uutisia. Tosiaan, suurin osa noista volkanoventeistä tai kumista lähteistä, joilla pystyy matkustamaan ympäri mäppiä, on lähtenyt kokonaan pois. Tällä hetkellä ainoat tommoset volkanoventit sijaitsee siellä itse volkanon eli tulivuoren luona. Eli kaikki muut volkanoventit on sammunut ihan kokonaan, ja niitä ei voi käyttää enää. Mutta näiden tilalle me ollaan saatu täysin uusi ja todella siisti tapa kulkea ympäri mäppiä. Ja mun on pakko myöntää, että tää uusi Slipstream tuulitunneli saattaa jopa olla parempi kuin tuo itse volkanoventti. Ja sen te tuutte huomaamaan, kun te testatte itse näitä. No siis todella nopea ja kätevä tapa kulkee ihan mihin vaan mapissa, koska koko mappi on täynnä näitä Slipstream-tuulitunneli-osia, jotka mahdollistaa sen, että olit sä sitten missä vaan paikassa mapissa, sä voit silti käyttää näitä sijainnista riippumatta, ja se on todella hyvä asia, koska näitä on todella paljon enemmän tässä mapissa kuin niitä alkuperäisiä volkanoventtejä, ja nyt mä tuun näyttämään teille, miten nämä Slipstream-tuulitunnelit oikein toimii. Numero 2. Uusi Combat Shotgun. Elikkä tosiaan, me saatiin tässä Season 9 täysin uusi ja todella hieno shotguni, joka on tosiaan tää Combat Shotguni. Ja tässä ihan piakkoin mä tuun kertomaan ja näyttämään teille, miten tää toimii, miten tää ampuu, kuinka hyvä tää on ja niin edespäin. Ja parin testimatsin jälkeen mä voin kertoa teille sen, että tää on oikeasti todella hyvä shotguni. Ja mä tuun näyttämään teille pari klippiä siitä, miten tää toimii itse pelissä. Mä tuun myös näyttämään teille, kun mä rektaan pari vihuu tällä haulikolla. Näissä tulevissa klipeissä te saatte myös nähdä, että paljonko damagea tää tekee per shotti. Ja muistakaa katsoa tää video loppuun asti ihan oikeasti, koska vaikka me saatiin tää täysin uusia siistiä haulikko tähän peliin, niin Epic Games otti meiltä pois jotain todella tärkeitä, joka saa varmasti monet teistä, mukaan lukee myös muut, todella vihaiseksi. Nyt lähdetään tsekkaamaan, että miten tää Combat Shotgun oikein toimii. Numero 1. Epic Games valtasi pumpun. Kyllä, te kuulitte oikein. Epic Games tosiaan valtasi ton Pump Shotgunin, ja mä en vieläkään ymmärrä, että mikä tämän pointti oikein oli. Tää on ehkä yksi tyhmimmistä asioista, jonka Epic Games on tehnyt todella pitkään aikaan. Tää Pump Shotgunin valtaaminen oli mun mielestä todella tyhmää. Mä en ymmärrä, että mikä tämän pointti oli, enkä varmaan tule myöskään ymmärtämään. Pump Shotgun on koko Fortnite yksi tärkeimmistä aseista ikinä, ja se, että ne ottaa sen vaan pois kokonaan, on mun mielestä todella tyhmää. Moni varmaan tietää, mikä on Double Pump, ja moni varmaan tietää myös sen, että moni pelaaja haluaa takaisin sen Double Pumpin. Mut mitä Epic tekee? Ne ei anna Double Pumpia takas meille, vaan ne ottaa koko haulikon pois tästä pelistä, joka on mun mielestä todella tyhmä, niin kuin mitä ihmettä ne oikein ajattelee. Tää on ehkä semmonen asia, joka ärsyttää mua enemmän kuin se pitäisi, mutta mä en vaan tiedä mikä tämän pointti oikein oli ja miten tämän pitäisi vaikuttaa tähän peliin millään positiivisella tavalla. Laittakaa myös kommentteihin, mikä on teidän MP liittyen tähän ja oliks pumpun poistaminen hyvä asia vai ei. Mutta tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teille, jotka katsotte videoa tänne asti. Kommentoikaa nyt kommentteihin Season 9, josta katsotte videoa tänne asti. Niin mä tuun vastaamaan teille, laittamaan sydämen teidän kommentteihin ja niin edespäin. Ja tosiaan, mä tuun tänään tai huomenna uppaamaan mun Season 9 Battle Passin reaktiovideoon. Elikkä muistakaa laittaa ne ilmoitukset päälle, niin te ette missaa sitä, ettekä myöskään mitään muita uusia videoita. Mutta okei, me nähdään viimeistään huomenna uuden videon parissa, jos se on oikein puolesta, morjes!